Meillä on vähän ongelmia kameran kanssa. Näkyykö, tuotako sitä ei saa? Sori, saanko mä tulla tähän? Näetkö sinä mitään? Ei ole. Ei näin. Näetkö minua? Kamera ei toimi. Koitetaanko tätä? Joo, Minä odotapa näin. hetki, me laitamme... Minä näin. Tähän näkee. Aijaa, Hei. nytkö näkyy? Hei. Hei hei. Okei, no niin. Kauanko sinä olet opiskellut suomen kieltä? Minä opiskelen suomea 7 kuukautta. On kurssilla opettajan kanssa ja itsenäisesti joka päivä. Suomen kieli on vaikea, mutta kaunis. Hyvä ja hyvin sinä osaat kyllä. Voitko toista? Hyvin osaat suomea. Kiitos. No. Miksi sinä haluaisit metallialalle? Tämä ammatti on kysytty ja minä näen Suomessa vaisetkin työskentelevät hitsaina. Ja minä tiedän, se on vaikea työtä, mutta minä olen valmis tähän. Okei. Oletko käynyt Suomessa? Minä ei ole käynyt Suomessa. Minä näin internetissä ja YouTubessa. Joo, okei. Kysykää vaan. Joo. Puhutko sinä englantia? En puhu Ei. suomea. Minä puhun suomea. Suomea. Kyllä. Joo. Joo. Hyvä. Onko sinulla ystäviä Suomessa? Minun opettaja suomalainen Natalia Kazakova ja minun mieheni on Baurjan. Hän tulee opiskella elokuussa Jamin. Joo. Ja me asumme Vimpelin. Okei. Okei. Joo. No, pääsisitkö sinäkin elokuussa? Kyllä minä tulen elokuussa myös. Hyvä, hyvä. Joo. Kyllä, meille oikeastaan... Kysytään vähän koulutusta. Niin. Niin hei, anteeksi. Mitä sinä teet Kazakstanissa nyt työksesi? Mikä sinun työ on? Minun ammattini on sähkömekaanikko, mutta minä vaihdoin myyntiin, koska palkka oli pieni. Ja tällä hetkellä minä olen SMM-manageri. Minä teen etätöitä Instagramissa, minä teen videoita ja minä teen valokuva. Ja minä ompelen pukuja valokuvauksen. Tässä on. Okei. Ja minä työskentelen vähän metallin kanssa. Minä teen koruja. Okei. Ymmärrän. Hienoja. Kyllä. Ja oletko sinä koulutukseltasi niin kuin sähköinsinööri, sähkömekaanikko? Ei ole sähkömekaanikko, koska se on palkka pieni. Minä sinun haluan koulutus- hitsajaksi. Minkä koulun sinä olet käynyt? Minkä koulun sinä olet käynyt? Minkä koulun minä olen käynyt? Joo. Kotimaassasi. Sähkömekaanikko? Sähkömekaanikko. Aktobessa ammattikoulun. Joo. 3 vuotta minä opiskellut. Okei, tuo kuulostaa hyvältä. Sinä olet sähkön kanssa, sinä olet sähkömekaanikko, sinä olet käyttänyt tietokoneita, osaat käyttää.
ja käsityötaitoja. Se on hyvä asia. Kyllä. Minä osaan tietokonetta, minä osaan handmade, käsityö. No, Joo. Mutta tämä on hyvä homma. Osaat hyvin suomea. Kiitos. Sinulle varmasti tulee kutsu kouluun. uskon näin. Joo. Valitseko minua? Kyllä varmasti. Kyllä, me suosittelemme. Hyvä. Hyvä. Joo. Tämä riittää nyt meille. Saat kutsun sitten tulla kouluun. Anteeksi. Kuulet? Sinulle tulee kutsu saapua kouluun. Kyllä, minä odotan. Okei, hyvä. Kiitoksia. Kiitoksia. Kiitos. Nähdään elokuussa, kiitos. Kiitos, nähdään. Nähdään. Heippa. Kiitos. Hei.